tässä näyttää, että miten tehdään tuollaiset rappuset lankuilla ja jälkkärikulhoilla. Eli lopputulos pitäisi olla jotain tämän kaltaista esimerkiksi. Eli tarvitaan näitä wood plank pavereita ja sitten gourmet dessert bowleja. No, käytännössä siis useamman kanssa se on ehkä ensiksi nopeampaa, mutta käytännössä siis tarvitsisi vain yhden tällaisen bowlin. Laitetaan nyt vaikka tuohon. Siihen vaan sitten ruvetaan kasamaan kippojen päälle näitä lankkuja. Riippuu kuinka tarkkaan haluaa tehdä tai kuinka kauaksi niitä toisistaan. Siis käytännössä ihan vaan tätä. Näähän pystyy sitten täältä väleistä poistamaan nämä kipot. Välillä siihen tarvitsee just jonkun korokkeen, esimerkiksi semmoisen boksin, mihin nostaa nämä rappuset siksi aikaa, että poistaa niitä. Mä voin tuosta hakea semmoisen boksin. Noin, sitten siitä välistä vaan. Lähdetään napsimaan. Ja siinä ne pysyy. Aika yksinkertaista. Sitten jos halutaan, että se lähtee tällä kiertämään, niin sittenhän ruvetaan laittaa näitä lankkuja. No itse asiassa pitäisi vaikka kuitenkin vielä tuohon, niin tästä lähdetään kääntämään. No. Kauheasti mä haluaisin laittaa sen ruokakipon tuohon. Näin. No nyt ei tullut mitään maailman siisteintä, mutta idea on selkeä. Siinä. Mun oli tarkoitus tähän niin keskelle kasvattaa puu, sillä että siitä tulee puumaja. Sitten mä oon näitä rappusia käyttänyt täällä mun päätalossa. Esimerkiksi tässä. Tähän on tullut tämmönen uusi taso. Ja tossa. Sitten mulla on tänne ullakolle tällaiset isommat rappuset. Ja vielä täällä.